kaikille. Sitten katsoakin tätä käyntiin. Tyyppi ei saa nähdä. Joo. Nää mun taikurikin se aikatti. Mun yksi tyyppi rakkas nää. Tyyppi vai mitä? Siis mä oon täällä. Tunnetteko? Saamme siis luvan tuo kuva itse. Yeah. Tää on tämmönen huone, mä aion sitten mennä. Tää vois loppua tähän, koska mä tätä huonetta ei saa kuvata. Huomenna me mennään etsimään pellejä. Ja saatte nähdä löytyykö vai ei. Siis mä vedän koko ajan pitkäläppäin. Ja nyt nähdään moikka. Joo, toitakään tulee. Kivaa! Ai joo. Okei, mä siis... Mitä sä teet? Mä tulin tänne vaan sitten Voitko me katsoa YouTubeen video, koska mun kaveri laittaa sinne. Video on nyt just. Mä tein vaan ilmoitus, että mä lähetän huomenna, että kukaan ei fyysisesti. Mitä nyt? No niin, nyt on parempi. Ja nyt se voidaan laittaa. Ja se lähtee nyt YouTubeen. Heippa! Joo, ja mun nimi on Julia. Lepistä. Ja mä oon Sofia Mäntyntä. Ja tuolla Sami Saukkuvat. Saaks sä kuvat? Mä laitan sen mennä YouTubeen. No, ottako tästä? Eli siis töissä on vielä paljon. Ei välttämättä. Mutta meillä on vasta johonkin sitä, me etsitään huomenna pellejä, niin katsotaan löytyykö vai ei Suomesta. Taas. Ja toi tulee huomenna siinä aiheen musaksi. Vai mitä? Nähdään huomenna. Heippa! Laittakaa peukut, jos tykkäätte ensimmäisestä pellöistä huomisesta jutusta. Laittakaa peukku pystyyn.